No niin, ja tervetuloa uuteen luukkuun. Tänään meillä on vieraan Nea. Hello! Tervetuloa videolle. Kiitos. Ja tänään videoideana on sitten maistella, että tunnistetaanko me eri Coca-Cola juomia. Voitko sinne aloittaa? Mä aloitan. Mitkä teidän lempparit on silloin ylipäätänsä? Mitä te juotte yleensä? Pepsi vai kokis? Kokis Zeroa. Pepsi Max. Pepsi Max. Joo. Pepsi Max. Älä hyppää samaa vedeensä. Nyt mulla on pakko nuottua reidetrappaa. Neija saa estraadin ekana. Katsotaan miten onnistuu. Silmät auki ja Apua. sit voit lähteä. Jännää. Katsotaan kuinka monta saat. Pitääks mun ekana sanoa? Voit Ennen kuin sanoa. mä menen seuraavaan. Voit myös miettiä. Ja saat vaihtaa kans niitä. Miltä se maistuu nyt? Tämä maistuu silleen semi-laihalta, joten tän on pakko olla Pepsi Maxia. Ehkä. Tai Freewayta. Mut mun pitää maistella aikana muita. Maista. Mä nyt siirryn suoraan seuraavaan. Ei olekaan niin helppoa. Tää on Freeway. Se ei maistunut miltä. Vai onko? Herra jestas. Jompikumpi näistä on Freewayta. Tai sitten jompikumpi näistä on Pepsi ja Pepsi Maxia sen takia, koska nämä maistuu aika samanlaiselta. Joo. Nämä taas maistuu eri samalta. Mä voin vähän paljastaa. Et saa paljastaa. Ei mitään paljon. Yksi noista 4 on. Ja 2 niistä on Pepsi. Toinen Maxi, toinen Normi. Kaikki niistä on kolan jäljitelmä. Kolan. Okei. Se on muista. Mä voisin ehkä sanoa, että tää on Pepsi. Tää on Pepsi Maxi. Tää on Pepsi, Pepsi Maxi, Freewayta ja Coca-Cola. Okei. Haluaisit tulla kattoo? Haluan. Tuu. Just ihan niinku joo vittu. Mut siis mä olin aluksi oikeessa. Sä olit oikeassa. Sä menit alkuun aika hyvin. Heti Jep. veikkasit tuota ekaa Pepsi Maxiksi. Okei. Mä oon just ollut koronassa. Mä en tiedä onks mulla makuaistia edes vielä. Lähdetään testaan. Miltä se maistuu? Toi on niin joku Pepsi. Se on jompikumpi Pepsistä. Joo. Se on... Okei, mä en veikkaa vielä mitään. Yllättävän paljon. Joo, ei me jätä muillekin. Ei tarvitse kaikkea. Toi on ihan mauton. Toi on Freeway. Toi on toinen Pepsi. Se on ainakin Pepsei. Nää maistuu joltain. Katsotaan vielä. Tää on mun mielestä Pepsi Max. Miksi sä luulet, että se on Pepsi Max? Mulla on semmonen gut feeling vaan. Mä en tiedä. Mä en osaa kuvailla se paremmin näitä. Mulla olisi niin hyvä läppä tähän, mutta mä en pysty heittämään sitä. Tää ei oikeesti maistu miltään tää. Eiks niin? Jep. Ihan paskaa. Mä yritän vaan antaa tällaista samaistumispintaa. Tää on 100% Freeway. Eli eka oli Mä en oo näitä lyönyt vielä lukkoon, mutta mä lyön tänne Freeway. Freeway ja kokis. Joo. Sen jälkeen, eli Pepsi Max, Freeway, Pepsi, kokis. Okei. Haluatko tulla kattoo? Mä tuun kattoo. Tuu kattoo. Meni muuten oikein. Nyt meni muuten oikein. Mitä vittua? Se on ihan mitä oikein. Et. Miten tää voi maistua muka niin paljon? Miten sä luulit kokista Freewayks? Sä teet ihan sama. Niin, kelaa. Eli Se ei vaan maistu millään. Nyt me annetaan vinkkejä sulle. Jep. Helpot pois. Tu kusettaa jo. Hollada gang shit. Oot sä ready? Tää on niinku mun juttu. Sä oot niin itse Mä vaan. oon, Niin ootkin. mä oon halunnut tehdä tän niin pitkään. Ja mulla on oikeesti kova luotto siihen, että mä pystyn tähän. Miltä maistuu? Kokikselta. Tässä on 4 eri kokista sitten. Toikin maistuu kokikselta. Toinen on kokis limellä.
Fuck! No ei jaa. Okei. Joo. Okei. Itse varmuus karjaa. Vittu hävis nopeesti. Joo. Kokis ja Freeway on tossa. Ei vittu onko. Nää maistuu ihan samalta. Siis Maistuu ihan kaikki. pieniä muutoksia. Tossa maistuu silleen vähän Joku ei maistu miltään oikeesti. Niin. Mut mä olin ihan varma, että mä tunnistan Pepsi Maxin täältä. Perkele. No tuo oli se kokis. Eiku Freeway. Kummin mä sanoin? Kumman mä sanoin? Sä sanoit... En mä... Niin. Mä muista. Tää on kyllä huono peli. Tää on Pepsi Max. Tää on niin laimea vittu. Onko tää Pepsi Max? Eikö tuo on Pepsi Max? Se on niin jotenkin tuttu. Tää menee Sä niin... juonut kohta kaikki. Mä sanoin, että mulla on jano. Nömstikku maistu. Mä haluan saada tän oikein. Pakko saada edes yksi. Ok, no niin. Yksi maku kaikkiin sen jälkeen mä osaan. Tää on 10 minuuttia kuvannut sua. Mä haluaisin sanoa kokis, mutta mä sanon Freeway tähän. Joo. Freeway, Pepsi. Freeway, Pepsi. Ei vittu tää hämää mua. Okei. Kokis, Pepsi, Freeway, Pepsi Max. Kokis, Pepsi, Nyt Free- tää maistuu ihan kokikselta, mut joo. Kokis, Freeway, Pepsi, Pepsi Max. Tuu tänne kattoo. Kato. Mun jalka. Ei mennyt varmaan yhtään oikein taaskaan. Ei mennyt. Ei jumalauta! Ei kun Freeway meni oikein. Ei mennyt, sanoit sun vika vastaus niin. oli Pepsi Maxin kohdalla Freeway. Se oli alkuun se toka vika oli oikein Freeway, mutta yhtäkkiä siinä vikassa vaihoit sitä vielä. Siis kun ne rupes maistuu ihan samalle, niin sitä Niin. otti liikaa. Ja kokis ei maistu miltään. Säkin sanoit siihen, että tää ei maistu miltään. Säkin sanoit, että tää ei maistu miltään. Toi on sairasta. Ok. Nyt se varmaan kaikki meni vittu nollasta taululla. Ei tää... Kiva. siis. Tasa On hyvä video. Kontenttia. Mitä? No. Joo. Joo, kiitos. No niin, kiitos kun katoitte ja Tilatkaa kanava. Ja Ja seuratkaa Instagramissa meitä, ne mikä sun IG. me pistetään Ne se ja IG tuohon. Se näkyy siitä. Ja me nähdään huomenna me nähdään huomenna uuden lukun parissa. No niin. Cheers. Adios. Cheers.